pystyy kaikki suomalaiset, hakatut miehet ja petetyt naiset. Ei noi plehat peitä mustaa silmää, ei viina poista vannetta jos se kiristää. Sovitaan nää jutut, puukkopöytään periaate, eka palaa pärekatot, sit on vuoros vesisade. Niin et kastuu joka ikinen buu, ja sit se tapahtuu et koko paska homehtuu. Millä ei oo väliä ja mikä ei tunnu, kaikki levi käsi ja silmäluomi tummuu. Vitu leveä hymy, kun toinen ei mene herneit. Tärkeintä et pääsit tiplaan vieraita perseit. Tunne vammasta jengiä riittää, ei osaa pyytää anteeks, ei edes kiittää. Ja ainut tunne, mitä sä tunnet, tuntuu samalta kun vedät silmät tummes. Jos vaan vois kääntää simpään täst pois, on nähnyt tarpeeks, että miten kaikki menee ja mä en vaan halua olla osa sitä kaikkea. Jos vaan jois nämäkin murheet pois, tuttuun pohjalaiseen tyyliin, nostan pullon taas mun syliin. Suomi-neito kovin huora, minkä tiedän, se huolta kyllä Ahmedit, mutta ei omiaan. Astrid Thors kunnon persereikä ministeri, ottaa niiltä suihin ihan tosissaan. Rajat auki, täällä on tilaa kyllä toimia, ja Suomi pojat katoo vierestä ilman voimia. Ku Abdullah ilman rikosrekisterimerkintää, taas nuoren tytön herkistää. Jos satut paikalle ja meet siihen väliin, niin huomaat, että sulla on syytelappu käsis. Vitut siitä, jos mulle kiinni jäät, niin lähtee päis lentää takas vittu etelään. Noni herrat, kattokaa peiliin, kuinka Suomi-neito kusee pitkin seiniin. Veidataan omat vähäosaset vittu ja muutetaan mustaks meidän siniristilippu. Jos vaan vois kääntää simpään täst pois, on nähnyt tarpeeks, että miten kaikki menee ja mä en vaan halua olla osa sitä kaikkea. Jos vaan jois nämäkin murheet pois, tuttuun pohjalaiseen tyyliin, nostan pullon taas mun syliin. Kansanedustajat nukkukaa hyvin, vetäkää ne torkkupeitot kaikille syliin. Pinna sängys, uni maistuu, tutti persees murheet haihtuu. Sitten ajelemaan taksilla ympäri ämpäri niinku Pekka Haavisto. Tai voithan sä aina lomailla niinku Kimmo Kiljunen Lähi-idän saaristos. Noilla palkoilla kyllä kehtaa kusettaa meitä. 6 tonni kuuse leikataan vaan eläkkeitä. Ite vedät 7 vuodes täydet. Mikä tässä on 80 töis käydes? Rehellinen työ ei vaan kannata enää. Verot runkkaa mut kuivaks, saaks mä elää? Raiskauksesta tuomio ehdollista vaan, mut jos pöllit vittu valtiot niin saunantaa. Jos vaan vois kääntää simpään täst pois, on nähnyt tarpeeks, että miten kaikki menee ja mä en vaan halua olla osa sitä kaikkea. Jos vaan jois nämäkin murheet pois, tuttuun pohjalaiseen tyyliin, nostan pullon taas mun syliin. Ja kattokaa meidän nuoria, 300 000 jolla on pääkopas vaikeita huolia. Löytyy ahdistuneit, löytyy masentuneit, sitten loput on vaan huumeisiin takertuneit. Mut kyllä meillä lääkehuolto toimii, nappei kaikille jaetaan vaan, niin että toipumisen voimia vaan. Tutkimusten mukaan asutaan parhaas maas. Jos vaan vois kääntää simpään täst pois, on nähnyt tarpeeks, että miten kaikki menee ja mä en vaan halua olla osa sitä kaikkea. Jos vaan jois nämäkin murheet pois, tuttuun pohjalaiseen tyyliin, nostan pullon taas mun syliin. Jos vaan vois kääntää simpään täst pois, on nähnyt tarpeeks, että miten kaikki menee ja mä en vaan halua olla osa sitä kaikkea. Jos vaan jois nämäkin murheet pois, tuttuun pohjalaiseen tyyliin, nostan pullon taas mun syliin.